Suomen kupissa on mukana 11 joukkuetta, kun pudotuspelit alkavat. Veikkausliigahongan Borjas Martin, Vas Ahmed El Amrani ja Tommi Saarinen juhlivat Javier Hervasin 2. Oik rangaistuspotkusta ampumaa voittomaalia jalkapallon Suomen Cupin paikallisottelussa Honka HJK Töölön jalkapallostadionilla. Markku Ulander, lehtikuva. Jalkapallon miesten Suomen Cupin lohkovaihe päättyi viikonloppuna. Lohkovoittajat KuPS, SJK, Ilves, FC Honka ja FC Inter jatkavat suoraan puolivälieriin, kun lohkokakkoset sekä paras kolmonen FC Haka pelaavat puolivälierikarsintaa. Cupin lohkovaiheen päätösviikon loppuna pääkaupunkiseudun paikallisottelu päättyi FC Hongan 2-1 voittoon. Tappio vei Veikkausliigan hallitsevan mestarin HJK:n puolivälierekarsintaan. Suomen Cupin pudotuspelivaiheessa on mukana 8 joukkuetta Veikkausliigasta. EIF, AC Oulu ja FC Haka ovat parhaiten menestyneet ykkösen joukkueet. Cup jatkuu jo tällä viikolla, kun puolivälieräkarsintaa pelataan keskiviikkona 14. maaliskuuta. Puolivälieräkarsinnat 14.18.3.76 EIF AC Oulu 77 HJK VPS 78 FC Haka FC La.